pystyvät hyvät. Kyllä ne mahtuu vähän joralleenkin, jos tuntuu, että aurinko polttaa sen verran, että täytyy saada jalkaa liikkeelle. Hyvä, just noin. Just toi, te löysitte sen kivun, mikä Nipa Noimannillakin on. Se pitää pikkasen sattua, kato sisällä, että se pystyy. Just noin, hyvä, kiitos paljon. Thank you.
sailor. Suuruutesi häpeän sinä olet unhoittava, leskeytesi pilkkaa et ole. Ja toivon, että sun ei tarvi enää hakea mistään vääristä asioista sinun palveluun. Thank you.
Okay.
Kukio. Pidetään ihan 5 minuutin taukoa, sit kun soitetaan loppuun. Pidetään ihan pieni taukoa, niin saadaan lengeltä. Sitten jätetään loppuun. Kiitoksia. Se on Thank you.
Sen sijaan voisi ottaa tää. Tää on taas melkein kuin hyötä, mutta ei ihan sinne päin. Koska tää on... Toisaalta tässä on se hyvä puoli, että tää kappale kertoo alusvaatteista! Thank you.
Joo, se on syytä.